kaikki toimii niin kuin pitää, me olemme jo olleet siellä. Rakentamassa, suojaamassa, yhdistämässä. Toimimme monialaisesti siellä, missä yhteiskunnan on pysyttävä liikkeessä ja toiminnassa. Rakennamme kestävämpää huomista turvaamalla kriittiset toiminnot. Yhteiskunnan taustalla tapahtuu koko ajan jotain ratkaisevaa. Se on osaamista, joka varmistaa arjen jatkuvuuden hetki hetkeltä. Yli 1000 asiantuntijan voimin varmistamme, että vesi kulkee, sähköt pysyvät päällä ja tieto liikkuu silloinkin, kun maailma muuttuu. Olemme suomalainen laaja-alaisesti kyberturvapalveluita tarjoava yritys. Yksi Suomen suurimmista alan toimijoista. Teemme läheistä ja pitkäjänteistä yhteistyötä asiakkaidemme kanssa auttaen heitä kehittämään kyberturvallisuutta jatkuvasti muuttuvassa toimintaympäristössä, huomioiden niin digitalisaation, kyberuhkien kuin regulaation mukanaan tuomat haasteet. Puolustuksessa on kyse luottamuksesta. Olemme puolustusvoimien strateginen kumppani, jonka ratkaisut ulottuvat NATO-yhteensopivista johtamisjärjestelmistä, hävittäjien aviekan huoltoon, drooneihin ja taisteluratkaisuihin. Rakennamme turvaa pitkälle tulevaisuuteen. Instan-ratkaisuihin on ollut lupa luottaa jo vuosikymmenien ajan. Teollisuuden ja kriittisen infrastruktuurin, turvallisuuskriittisen automaation, sähköistyksen ja turvallisen digitalisaation kumppanina mahdollistamme tuotteen laadun, tuotannon tehokkuuden ja turvaamme jatkuvuuden, nyt ja tulevaisuudessa. Olemme turvallisen digitalisaation ohjelmistokumppani. Me otetaan meidän asiakkaita vahvistamaan kilpailukykyä, parantamaan käyttäjäkokemusta sekä vauhdittamaan tuotekehitystä. Yhdistämällä teknologia- ja liiketoimintaosaamisemme älykkäiksi ratkaisuiksi me autamme pärjäämään modernissa, nopeasti muuttuvassa toimintaympäristössä. Yhdistämme ratkaisuihimme osaamisen, teknologian ja luottamuksen. Rakennamme ratkaisuja, jotta huominen olisi sujuva, turvallinen ja kestävä. Kun arkesi toimii huomaamatta, me yli 1000 instalaista olemme onnistuneet.